No niin, morjesta kaikille. Se on Gym 101 täällä taas. Tai no Gym, mikä nyt onkaan. Jos mietitte miksi mä sanoin noin, se on mun kanavan uusi nimi. Vähän monimutkainen oli tuo vanha. Tänään mulla on tässä tämmönen gameplay takana. Tässä taustalla nyt kun mä puhun. Niin, se on tosiaan vähän jännä juttu. Että kun niin. Tää te sanoisitte, jos killer niitä klooneja, pellejä menisi etsiä jonnekin ja random placeen. Pläjäykseen. Random pläjäykseen. Niin, mä en siinä mielessä oikein. Niin. Vois niitä pellejä mennä etsiä. On semmonen juttu nyt kun Halloween on tässä lähellä. Tehän varmasti tiedätte mitä on ne pellet. No ne on sit sellaisia tyyppejä. Ne on vaan jotain, mitkä on aloittanut Halloweenin jo vähän ennen. Mitkä aloittoi vähän ennen. En tiedä. Niin, se johtuu jotenkin niinku siitä, että Halloween on tulossa, jotkut viettää sitä jo. En tiedä miksi. Ja ne pellet on sellaisia, että ne niinku pelottelee ihmisiä, mut joskus ei vaan tee mitään ja antaa olla, mut useimmiten joskus ne vaan lähtee sille tyyliin. Niinku perään käveleen tai juokseen. Ei ne silleen mitään tee, ne vaan on jotain random pösilöitä XD, joilla on joku juttu. Joten minulla on vähän semmoista, niin. No, enpä tiedä. Niin ajattelin jostain semmoista videosta. Tykkäsittekö te semmoista videoista, missä mä niinku etsisin jotain siistiä vaikka välillä? Vaikka kai hylättyjä paikkoja, tässä on lähellä ihan hirveästi sellaisia. Täällä on hylättyä sairaalaa, taloja. Joku random huvila kai. Ja sillain. En siinä mielessä ole ihan varma. Että ei ne silleen tää hirviöitä oo. Eivät oo hirviöitä, ei. Ei oo hirviö, ei. Ei oo mitään. Pahiksi tai sellaisia. Ja niin edespäin. Silleen. Mä ajattelin, että jos porukka tykkäs sellaisesta. Että se niinku tyyli vaan ois. Mulla ei hajuukaan mitä mä höpötän tässä. Niin. Sitten autokin tuunaus on aloiteltu jo. Se on aika siinä mielessä jo aika valmis, että kaverin kanssa ollaan sitä jo ruvettu aloittelemaan.
Niin. Ajattelin, että tykkäisittekö te jostain jännittävämmästä. En sinänsä. Joo. Mä en tiedä, mitä mä puhuisin tässä, sen takia mä oon yksinkertaisesti hiljaa vaan. Enkä tee mitään ihmeellistä. Mikä on varmaan teidänkin mielestä ihan kiva juttu. Haluatteko te tarinavideota, My Day-videota, jotain jännittävämpää sinne niiden hylättyjen niinku talojen tutkiminen tai semmonen? Kiinnostaako teitä mikään semmonen jännittävämpi juttu? Et se ei mulle mikään ongelma oo, että niinku sillänsä. Ainakaan sen. Niin. Mulla ei oo silleen. Mitä mä höpötän? Mä oon ihan liikaa höpöttänyt tässä ja tehnyt kaikkea. Mä oon yrittänyt koko ajan puhua, mutta kun sit mun ajatukset on jää muualla. Ja lisäksi mä en keksi mitään puheenaihetta. Eikö sekin tyhmää? Joo. Nyt kommentoikaa vaan ihan reippaasti, jos on jotain jännittävämpää mielessä. Tai mitä semmoista, kysykää, voinko mä tehdä sellaista. Että onko täällä vaikka jotain hylättyä taloa vaikka, että voit sä tutkii. Totta mä teen teille niitä, jos työ vaan niinku jaksatte silleen. Mä en oikeesti voi tietää ollenkaan mitä työ haluatte, kun teitä ei niinku ikinä kiinnosta kertoa kommenteissa. Sen takia mä en oo joskus aina tehnyt videoita semmoista, mistä työ ette halua. Joo. Mulla on vähän tylsää tässä. Senkin takia mulla on vähän jännät oltavat, kun ei mitään tekemistä. Niin. Ei siinä mitään. Ei siinä. Se on oikein kiva, että te kommentoisitte. Niin kuin yksi tyyppikin kerran kommentoi, että voit sä tehdä semmoisen ajovideo, missä sä näytät vaihteet. Niin. Esim. Se oli niinku ihan jees. Instagramissa tulee aina kaikki kommenttina ja tällä, mutta ei niinku ikinä täällä YouTuben paikassa ihmeellisessä maailmassa tuu mikään. Että ei siinä. Niin. Se on vähän tyhmää siinä mielessä. Vähän väsyttääkin. Vähän kylmäkin.
Ei anneta niitten pilata tunnelmia. Jees. Ei mulla muuta niinku sinänsä ole. Sitten jos seuraatte mua Instagramissa, niin voi tulla kuvia vaikka mistä. Että totta ihmeessä mä niinku teille videota teen semmosesta, mitä työ niinku haluatte itekin. Että en mä mikään sellainen hue tyyppi oo. Niin. Niin tosiaan tää gameplay on taas tää Pixel Gun, missä oli niinku sitä lipuryöstöäkin silloin joskus. Tämä aikoinaan pelasin. Mä oon tosiaan nyt uudella käyttäjällä täällä. Ai. Sinne. Tuhoutui. Se pahis meni sinne. Kestaakin ampun. Minunpa ei saa ampua. Että niinku kommentti olisi ihan jees, että näistä videoista ja tällaisista. Että en mä niinku jaksa iteekään sellaista, että niinku ei niinku minkäänlaista reaktiota näihin juttuihin. Jos ei tule kommentteja, niin en mä sitten tiedä mitä työ haluatte. Se on vähän huonompi juttu sitten. Niin. Ja oi. Mistä se tulee? Ai siitä. Die au. Niin. En salli tällaista. Joo. Hei, kiitos kun katsoitte tämän videon. Olitte taas seurannani täällä. Ja niin. Joo. Täällä on tosiaan näitä vanhoja hylättyjä paikkoja kautta autioita. Niin, kiitos kun katsoitte tämän videon ja kiitos kun olitte tälleen seurana muutenkin täällä, että se on vähän niinku moi moi.